Mitä kuuluu? Teillä meni hyvin siellä loppu ja PM:ssä. Meni hyvin. Onneksi olkoon. Kiitoksia. Ihan superhienoa, että olet vieläkin ihan pilissä. Joo. Tässä on kato tää meidän ensimmäinen ratsastuksen opettaja Sara. Ei vaan. Mitä kuuluu metsiin? No miksi sä varsan? Jatketaan. Niin, sulki varsatuna sen. Tuliko te? Tuli, mutta se ei ole. Joo, no niin, jotenkin se on ihana tehdä. Sitten miksi lähtee karjalle? Eikä ole kuule ontunut tippaa. Se ei vaan kestä sitä kisaa. Se kestää vaan se uusi, mikä se on uusi piste. Joo. Sano nyt mitä se on. Se oli semmoinen vaalea ruskea, mutta nyt se alkaa tulemaan yhä enemmän rautiaaksi. Että se tulee metsua. Mutta silloin voi olla, että on joku kausi.